Aarstuppista päivää, niin se tuo katsastukseen pitäisi viedä nyt pikkuhiljaa tää. Katseltiin tuossa velipojan kanssa noita valoja, että pallaako ne, niin tuo lisäjarru valo alkuperäinen ei palannut. Ja sitten purettiin se tuosta irti, se lähtee tuota sisäpuolelta konttia tuo, ja tuo lähtee tuo punainen suoja tuosta ihan kynsillä, kun ottaa kiinni ja vettää niin varovasti. Mutta sinne tuli virta tuohon johtoon, kun paino jarrua, mutta valo ei syty, joten tämä on nyt jollain tavalla rikki täältä, joku diodi tai joku tuosta mennyt, mutta ei syty valot. Sitten mietin tuossa, että pitäisikö tuohon kolovata joku polttimo tuonne tavallaan tuonne ja lyö tuo lasi tuohon päälle, kun ei tiedä, että mitä se tuo maksaa ja mistä sitten saa tilattua tuon. Niin. Sitten tuo velipoika tuossa sanoi, että kävisiköhän sinne tuo ledinauha, että hänellä on semmoista. Niin katsotaanpas, miten semmoinen homma onnistuu. No niin, eli tästähän nyt löytyi sitten tämmöinen pätkä tosiaan velipojalta, niin tämmöistä ledinauhaa, ja me testattiin jo, tässä oli tämmöinen pistoke, mikä tulee semmoiseen virtalähteeseen kiinni, niin tää käy suoraan tänne, tosta leikkas mattopuukolla ton semmoisen suojuksen päältä pois, niin tää menee suoraan tähän liittimeen, ja tää toimii. Ja nytten oli tässä ajatuksen päältä se, että kun täällä on tämmöinen kouru, missä on nämä alkuperäiset, niin liimaa tämän noiden vanhojen ledien päälle kiinni, kun täällä takapuolella on tää tarranauha. Ja sitten vielä varmistaa sen kiinni pysymisen niin muutamalla nippusitteellä. Ja tämähän on semmonen, että tämä voi katkaista sitten haluamaltaan kohdalta. Mä nyt katkaisen sen sillä tavalla, että se tulee liian pitkä tuosta, niin katkaistaan se tosta noin. Niin tulee just eikä melkein, voisin sanoa. Niin siitä vaan saksillaan poikki ja sitten tarranaha veks takkaa. Jos oikein haluaa sivistellä, niin tänhän olisi varmaan kannattanut vähän putsata noita ledejä, mutta lähdetään nyt tälleen tätä hommaa tähän sovittamaan ja katsotaan, että mikä on lopputulema. Eihän tää nyt niin älyttömän hyvin tähän tosiaan liimaannut näiden ledinuppuloiden päälle, mutta sen takia jopa justiinsa niin. Mutta tämmönen ledinauha ei nimittäin kyllä niin tietääkseni ihan hirveetä maksa tuolla. Mistä nyt ikinä näitä voi sitten hakkea, vaikka kärkkää sieltä taikka mistä vaan. Niin kiristettää se tuohon. Ei tää nyt tarvi mitenkään tiukalle vettää, kunhan se nyt tuossa pysyy. Katsotaan vielä tuo, ettei se jää tuohon ledin päälle justiinsa tuo hommeli. Ja sitten tuosta seuraava. Niin tää on varmaan semmonen homma, mikä aiheuttaa katsastukseen monillakin. Niin toki jos on tilanne se, että se on tuo piuha pennyt poikki tosta peräkontin sitä saranan vierestä, niin sittenhän tää ei tämmönen tuu kysymykseen, vaan sittenhän se pitää korjata se johto siitä, mutta jos on tämä tilanne, että itse tää paneeli on täältä kärvähtänyt, niin sanoisin kyllä, että velipojalta oli aika hyvä tuo ajatus tässä, että pannaanpa sinne tommonen ledinauha, kun sitä sattuu olemaan, kun nää on tosiaan 12 voltin nauhoja vissiin yleisesti ottaa. No nyt se on siinä kiinni tuo. Ja tempastaapas nuo nippusitteet poikki.
Mä laitan ton pistokkeen tuohon kiinni, niin jos haluat tuossa on... Velipoika on tuossa tota... Velipoika on tuossa, niin jos haluat se ei, niin käydä painaa jarrua. Mä vaan törkkää tän peuhan tänne kiittää menee. Otas kun mä saan tämän tänne. No jämäkkään menee sinne, niin katsotaan miten käy kun jarrua painaa. Sinnehän palot vaan syttyy entiseen malliin. Onko se miten kirkas? No onhan se. Kyllä se katastusmiehelle kelepaa, eikä se tiedä, että siellä tämmönen viritys on. En mä tiedä, saako näin tehdä, enkä kehota tietysti ketään tekemään, jos en tiedä, mutta minä teen nyt tällä tavalla tässä. Niin. Tämmöstä hommaa tällä kertaa. Täällä on niinku vaan auringonpaiste, että sitä ei varmaan näe, kun tuon laittaa paikalleen tuohon, mutta voidaanhan se vielä kahtoa siihen loppuun. No niin, vielä demosteerattaa, niin painahan vaan. Joo, sinne syttyy komeasti valot palaamaan. Siellä ne kiiltää köllöttelyä. Tämä tämmönen video tällä kertaa, niin kiitos vaan katselusta ja semppiä oikein paljon. Meikäläisellä alkaa loma, hei!